Tervetuloa. Tänään teema on työterveysasema. Ja aloitamme nyt tästä, että kuvasta lauseista tarina. Eli sä näet nyt kolme kuvaa. No vaikka tehdään niin, että Alessia ottaa ekan kuvan, ensimmäisen kuvan, sitten Erik vaikka toisen ja Nisa kolmannen. Okei? Okay? Okay. Joo. No niin. Eli keksi nyt lauseita, Alessia. Mitä sä näet kuvassa? Joo, ja tehdään yhdessä tarina. Okei. Okay. Ole hyvä. Okei. Okei. Okei, vastaanotto. Hei, anteeksi. Kato, eli se kuva yksi on tämä. Tämä. Mm-hmm. Joo. Mieti, missä sä olet ja mitä tapahtui eilen. Mitä tapahtui eilen? Missä? Mitä tapahtui? Ah. Sitten tämä tarina jatkuu ja jatkuu. Okei. Okay. Okay. En tiedä, onko se terveyskeskusten vastaanottaja? Tässä kuvassa on sinä. Ah, okei. Okay. Joo, okay. Eilen. Ei, okay, minä olin töissä. No niin, eilen. Joo, eilen. Kyllä. Olin töissä. Olin töissä. Missä sä olit töissä? Yrityksessä. Joo, mä sanoisin, että toimistossa. Okei, okay. Toimistossa, okei. Okay. Kyllä. Toimistossa, no niin, ja mitä tapahtui? Ja, olin puhelimessa. Kenen kanssa sä puhuit? Kyllä. Asiakas. Asukan kanssa. Okei. Okay. Joo, keskustelin, puhuin. Kyllä, keskustelin. Erään. No, joku asiakas, joo. Mm-hmm. Erään asiakkaan kanssa. Mm-hmm. Mistä? Mistä keskustelitte? Mistä? No, asioista. Uudesta okay. Projektista. Okei, okay. Asiakkaan kanssa uudesta projektista. Sopii hyvin. No niin. Kyllä. Okei. Okay. Joo, mitä sitten tapahtui? Sitten... Yhtäkkiä. Mitä? Yhtäkkiä. Suddenly. Yhtäkkiä. Mitä yhtäkkiä tapahtui? Minulla oli huono ole. Okay. Joo. Huono se tuli sinulle. Joo. Kyllä. Yhtäkkiä minulle tuli huono olo. Mm-hmm. Okei. Okay. Eli mitä oireita? Päänsärky. Kyllä. Mä aloin tuntea. To feel. Okei. Okay. Okay, mä aloin tuntea. Mitä? Päänsärkyä. Kyllä. Tuntea päänsärkyä. Kipua ja missä kipua, esimerkiksi jos sä sanot kipua missä.
Okei. Tai päänsärkyä, kyllä se sopii. Päänsärky Joo, päänsärkyä tai kipua missä? Pää, kipua missä? päätä. Missassa, Mitä? pää. Päässä. Joo, kipua päässäni, minun päässäni. Päässä, Niin, niin okei, minun pää, okei. okay. Joo, tai kipua, kyllä. Kipua päässäni. Yes, okei. Mitä muita oireita? Myös yksä. Kyllä, Okay. kyllä. Minulla alkoi. Alkoi odio Yskä. yskä. Kyllä. Okei. Joo. Tai kova yskä voi olla. Ehkä korona. Korona Ah, esiintyi. no. Kuiva yskä. Okei. Joo. Kyllä. Ja sinun olo oli millainen? Sun Millainen? olo, joo. Millainen olo sulla oli? Se oli paha. Paha olo. Uupunut. Mitä tämä sana tarkoittaa? Uupunut. En tiedä. Apua, Erik, Nisa. Ketkä kaikki on täällä? Mä nyt en muista. Hetki pieni. Erik, tiedätkö tämän sanan? Uupunut. Sylvia on täällä. Natalia on täällä. Tervetuloa. Kuka tietää? Hei. Moi. Uupunut. Punsaksaa. Olen itävallaista. Okei. No tervetuloa. Terve. Tervetuloa. Tämä sana, kato, mulla oli aika uupunut olo. Mitä tämä sana tarkoittaa? Uupunut. Kuka tietää? Tämä sana. Onko väsynyt? Yes, hyvä. Ah, Kyllä. okei. Uupunut, väsynyt olo. Kiitos. Sylvi, eikö kuka sanoi? Nisa. Kiitos. Kyllä. Okei. No niin. Aika hyvä tarinan alku. Okei. Ja kiitos, Alice. Joo. Ole hyvä. Mitä sitten tapahtui, Erik? Mitä sitten tapahtui? Kuva kaksi, seuraava. Joo. Mä oon sairas lomalla. Ja Kato, koska... olit töissä, anteeksi, sorry. Kato, sinä Pois. olit töissä ja mitä sinun piti tehdä? Mihin sinä menit? Ah, Töistä, okei. okei. Okay. Mutta tämän kuva jo. Hetki, pieni kuva kaksi, kyllä. Mutta Kuva meillä kaksi on jo. tarina, looginen tarina, olit töissä ja sun piti mennä mihin? Joo, joo. Okei. Joo, täytyy mennä Joo. sairaalaan. Vai? Suoran sairaalaan. No ehkä et kuole vielä, odota. Onko? Joo, ehkä ensin. Onko? Okei, nyt okei, mä oon okei, kotona. Joo. Mun piti lähteä mistä ja mihin, Erik? Ja toimista, Toimistosta. ja kotiin. Joo, kotiin. Okei. Ja mitä kotona? Mitä sä teit kotona? Joo, mä oon sängyssä. Tämä oli eilen. Okei. No niin. Okay. Mä olin jo sängyssä Joo. kotona
Mä olin sänkyssä ehkä koko päivän vai koko Joo. illan, jos tämä tapahtui kesken päivän, työpäivän, kesken työpäivän, eli koko illan sitten. Joo. Koko illan. Okei. Okay. Mitä vielä? Katso kuva. Ja tämä Joo. ja sitten tämä. Mulla on... Joo, mulla oli aika huono olo, Kyllä. koska joo, mulla oli joo, aika pääsärky ja kuumetta. Joo, mulle nousta, tiedätkö tämän, nousta, mulle nousi. Kuume. Kuinka monta astetta? Anteeksi. Joo, ehkä 38. Okei, tai 39 astetta. Voi olla. Joo, mulle nousee 30. Saanko minä kirjoittaa 39? Okay. Erik, sopii. Okei. Okay. 39 asteen kuume. Joo. Joo, entä tuota vettä? Kerro siitä, miksi? Ja mitä tämä on? Mä hikoilin. Joo. Hikoilin, kyllä, tai minua mua hikoilutti. Sä voit sanoa hikoilen tai sitten minä itse hikoilen tai minua hikoilutti. Joo. Okay. Joo. Jos saan, mä kirjoitan tämän. Ja, mua hikoilutin. Hikoilutti. Joo, kyllä. Valtava hiki tuli. Kyllä, voi. No niin, hyvä. Hei, ja mitä sitten? Olin töissä, töissä, ja mihin mä sitten soitan, jos mä olin töissä ja sairastuin yhtäkkiä flunssaan, mihin mä soitan? Nisa, haluatko sä puhua? Joo, kiitos. Ja soitin sairaala. Ehkä ei sairaalaan. Ootapa. Mihin? Terveys. Olenko kotona tai työssä? Joo, sä olet kotona, mutta olit töissä ennen. Sitä ennen olit töissä. Okei. Okay. Sitten kotona ja soitit. Mikä paikka oikea, jos sinä... Terveysasemalle. Kyllä. Työterveysasemalle. Yeah. Joo, kyllä. Työterveysasema. Se on hyvä idea, koska sitten sä et maksa. Kuka maksaa? Soitin työterveysasemalle. Kuka maksaa? En tiedä. Erik, apua. Työnantaja eikä? Kyllä. Sinun työnantaja, sinun pomo. Sun pomo maksaa. Sinä et maksa, sä et maksa mitään. Okei. Okay. Soitin työterveysasemalle. Joo. Miksi? Mitä sä halusit? Nisa? Halusin sairasloma. Kyllä. Mä halusin sairausloman tai lomaa, koska mä en tiennyt vielä, kuinka pitkä loma tulee. Elikkä joo, halusin sairauslomaa. Mitä vielä? Kun sä soitit, miksi sä soitit? Halusitko ehkä päästä lääkärille?
Joo, mä otin lääke, mutta silti se ei toimi. Ja joo. Haluaisin päästä lääkärille. Kyllä. Otin minkälaista lääkettä? Kipu ja buranol. Joo. Kuumelääkettä tai kipulääkettä, ehkä burana kyllä. Otin buranaa, se on kipulääkettä, se on kuumelääkettä. Joo, samassa paketissa kaikki. Kyllä. Ja myös se on tulehduslääkettä, muistaakseni. Joo, mutta mä en ole lääkäri. Okei, otin buranaa. Ja mitä lääkäri? Varata aika ehkä tai mitä päästä? Puhu. Joo, haluaisin päästä lääkäriin. Joo, joo. Mun, joo, okei, kirjoitan yksinkertaisesti. Halusin päästä lääkärille, tai sitten työterveyslääkärille tai työterveyshoitajalle. Joo, okei. Se, mä en ole varma, että kumpi heistä ottaa sinut vastaan. Voi olla lääkäri, voi olla se hoitaja, työterveyshoitaja. Kyllä. Joo. Ja varata nyt. Sano, mitä sä teit eilen? Varata. Varata aika. Varasin ajan. Kiitos, kyllä. Varasin ajan. Joo. Varasin ajan lääkärille. Tai varasin ajan, kyllä. Hyvä. No niin. Ja sitten ehkä seuraavana päivänä vasta pääsen sinne lääkärille. Okei, kiitos. Onko hyvä tarina? Vai ei? Onko se ihan hyvä tarina? Joo, mutta ei ole, ei ole hyvä tarina, koska joudun sairaalaan. Okei. Ei, sinä et joutunut sairaalaan, vaan tätä flunssaa voidaan hoitaa kotona. Joo, et joudu mihinkään sairaalaan. No niin. Okei, kiitos. Hetki pieni. Jatketaan. Miksi mulla ei onnistu tämä? Nyt onnistui. Okei. No niin. Nyt seuraava tehtävä. Selitä sana. Selitä sana kauniisti, että kaikki voisivat ymmärtää, mitä tämä sana tarkoittaa. Selitä sana. Kuka haluaa? Työterveysasema. Haluaako joku selittää tämän sanan? Työterveysasema. Natalia, Nisa. Moi. Minä yritän selittää. Joo, kiitos. Työterveysasema tarkoittaa, että esimerkiksi jos sinä työskentellä ja työnantaja maksaa työterveysasemalle, sinä voit soittaa työterveysasema, jos sinä työssä. Tämä on paikka, jossa sinä voit saada reseptiä tai varata ajan lääkärille. Tämä on paikka, jossa sinä voit ottaa apua, lääkärin apua. Kyllä. Ja tärkein asia on se, että olet töissä. Joo, koska jos sinä olet työtön tai no ehkä sä oot eläkellä, mä en tiedä, tai ehkä sä oot lapsi,
joka on alle 18 vuotta, kyllä. Eli sitten työterveysasema ei ole sinun paikka. Kyllä, sä olet töissä. Tämä on paikka työnantajan paikka. Joo, sinun työnantaja järjestää sinulle sitä työterveyshuoltoa, jo, että sinä pääsisit lääkärille tai työterveyshoitajalle ja se maksaa. Mm-hmm. Joo, kyllä sinulle tämä palvelu on ilmainen. Mm, kyllä. No. Oletko töissä, Natalia? Ei. Okay. Haluan mennä työkokeiluun ensin kautta. Ja mitä jos tulet sairaaksi? Mihin sä soitat, mihin menet? No, tavallinen terveysasemalle tai terveyskeskuksen tai terveyskeskuksen. Joo, soitat sinne tavallisen terveyskeskuksen. Tai joo, kyllä, tulet sairaaksi ja soitat. Eli nyt me puhutaan siitä työterveysasemasta. Soitat työterveysasemalle tai sinne menet. Kyllä. Okei. Entä sitten, kiitos. Entä sitten sana sairastoa? Se on helppo sana mun mielestä, en tiedä. Alice, sairastoa. Mm-hmm. Kokeilepa. Selitä se. Okay. Sairastoa. Se on milloin minulla on huono olo. Kyllä. Kyllä. Tulla sairaaksi. Tulla sairaaksi, kyllä. Tai kipeäksi. Okei. Okay. Sairaaksi tai sitten tulla kipeäksi. Joo. Ja on mielenkiintoinen juttu, että se on semmoinen, se haluaa tämän reaktion mihin? Sairastua mihin? Okei, mihin? Esimerkiksi. Keksi nyt jo esimerkkilauseita. Sairastua mihin? Joku sairaus ja esimerkiksi flunssa vaikka. Sairastua mihin? Flunssa. Kauppaan. Flunssa. Mihin? Kauppaan. Flunssa. Mihin? Alice. Mihin? En ymmärrä, anteeksi. Joo, sama vokaali, flunssa, plus sama vokaali, plus n, flunssa. Tän. Kyllä, joo. Okei. Kyllä. Okay. Viime kesänä. Kesänä, okei. Okay. Mä tuli. Sairastua. Mä sairastui. Sairastuin. Sairastin flunssaan. Kyllä, kyllä. Mihin flunssaan mä sairastuin? Joo. Kun olin, missä sä olit? Kun olin? Lomalla. Okei, kun olin lomalla Kreikassa. Esimerkiksi Kreikassa. Okei. Okay. Joo, Kreikassa. Okei. Okay. Hyvä. Tai sitten joku muu sairaus. Mitä sairauksia te tiedätte? Mitä muita? Flunssa, okei. Mitä sairauksia? Vatsa kipeä. Vatsatauti, joku vatsatauti, kyllä. Mitä vielä? Korona. Onko tuttu? On. Vitustunut. Joo, ei kun... Nuha. Sickness. Eli se... Joo. Nuha, oire. Okay. Ei ole sairaus,
mutta sairaus on esimerkiksi, voi olla migreeni, voi olla joku syöpä, tosi paha sairaus, mitä muita, diabetes. Sori? Nissa? Anteeksi. Sokeri, joo. Sokeri. Diabetes. Mä sanon sokeri. Sairaus. Joo. Tarkoitatko sitä? Joo. Diabetes, joo. Ja. Diabetes. No, diabetes. Mihin mä sairastuin? Mihin? Diabetes. Mihin mä sairastuin? Terveyskeskukseen. Kseen. Diabetes. Kyllä, kiitos. Jep. Mä sairastuin esimerkiksi diabetekseen lapsena, kun olen lapsi, tai nuorena, kun olen nuori. Joo. Okei, hyvä. Ja sitten toinen sana, sairastaa. Joo, kaksi eri sanaa. Sairastua, mihin, ja sairastaa, mitä. Sairastaa, mitä. Minä sairastan nyt. Sairastan, mitä. Flunssa? Mitä? Minä sairastan, mitä. Flunssa. Flunssa. Flunssaa, kyllä. Mä sairastan, se on toinen sana, eri sana, sairastaa, on perusmuoto, sairastan mitä? Flunssaa, kyllä, flunssaa, joo, diabetesta esimerkiksi tai migreeniä. Okei, kiitos, hyvä. Työterveyslääkäri, työterveyslääkäri. Ja työterveyshoitaja vaikka. No niin. Missä ne on töissä? On tosi helppo kysymys. Erik, missä ne on töissä? Työterveyslääkäri ja työterveyshoitaja. Missä he ovat töissä? Joo, terveysasemalla. Työterveysasemalla, kyllä, joo. Joo. Koska työterveys, eli no, mä luulen, että se on selvä juttu nyt, joo. Ne on töissä työterveysasemalla, kyllä. Kiitos. Eri kokeilepa vielä tuota sairauslomatodistus. Joo. Mikä paperi? Mä oon sairas lomalla, joo. Eikä mun työnantaja jo vaati, että mulla on sairaus jo loma todistuksen. Joo. Joo, se tarkoittaa, että mä oon sairas. Joo, kyllä. Niin, se, tämä paperi jo todistaa, proof to proof. Joo, se todistaa, että sinä olet sairas tai sinä olit sairas, kyllä. Mun työnantaja haluaa sairausloma todistuksen, tai kyllä se vaatii. Se on tosi hyvä sana, mutta beginner 2 nyt olisi. Okei. Sairausloma todistuksen. Joo, entä puhekielinen sana? Natalia, Sylvia tai Alessia, Nisa, kaikki, Erik, tiedätkö, mikä oli se sana? Sairauslomatodistus. Tokkari. Sorry? Tokkari jo. Todistuksen. Todistus on tokkari. Ei, kato, sairauslomatodistus. Joo. Sairausloma, tämä. Sairaus. Okei, mä sanon. Joo, saikko. Saikko, todistus. Saikkopaperi, saikkotodistus. Yleensä niin sanotaan.
Saikko todistus. Joo. Saikko sairausloma todistus, se on saikko todistus. Kyllä. No entä sairausloma sitten? Jos tämä on saikko todistus ja sairausloma on mikä sana? Saikku. Hyvä. Jep, kyllä. Saikko. Tosi hyvä sana. Muistapa se. Saikko. Koska sun työkavereiden kanssa, kun sä puhut. Hetki pieni. Tanja on tulossa tänne. Joo. Kun sä puhut sun työkavereiden kanssa tai joku työkaveri, sun työkaveri soittaa sulle. Hei, mitä kuuluu? Miten sä voit tänään? Tai missä sä olet? Mitä sä vastaat? Missä sä olet? Sairausloma. Olen saikussa. Lomalla. Loma. Saikko. Kyllä. Saikolla. Joo. Mä oon saikolla. Voi ei. No mikä sulla on, Nisa? Miksi sä oot saikolla? Mulla on vatsakipeä. Vatsakipeä. Joo. Okei. Okay. Ehkä oksettaa ja ripulee, että vatsatauti. Okei. Okay. Joo. Mutta se on tosi hyvä. Muista se saikku. Mä oon saikolla. Mä tarvin saikkutodistuksen. Joskus mä kuulen joskus, että joku sanoo saikkupaperi, mutta saikkutodistus on parempi sana. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Ja vielä yksi pieni harjoitus. Ootapa. No niin, nyt onnistui. Yksi pieni harjoitus, että soita. Soita työterveysasemalle ja kerro, miksi sä soitat. Kuka haluaa? Kuka soittaa? Mä haluan. Nisa, okei. Okay. Ole hyvä. Kemin työterveysasema, Xenia Fanaseva. Hei. Hei, olen Nisa ja minulla on tosi paha vatsakipiä. Joo, Nisa, anteeksi. Mikä olisi teidän sukunimi? Prajapati. Okei. Okay. Mitä se kirjoitetaan? Anteeksi. Joo. Okei, okay, eli osaat. Nisa, osaatko sä kertoa? Joo. Miten se kirjoitetaan ja sinä puhut? B, A esimerkiksi. Joo, joo. B, niin kuin. Joo. Joo. Hyvä. Okay. Joo. Voit jatkaa. Minulla on tosi paha vatsakipiä. Mulla on pahaa kipua. Missä? Vatsakipiä. Missä kipua? Anteeksi. Vatsa. Missä? Sa. Missä? Joo. Joo. Mulla on pahaa kipua vatsassa. Kuinka pitkän se on jatkunut? Se alkoi eilen illalla. Okei. Okay. Joo, se alkoi eilen illalla. Okei. Okay. Oletko ottanut lääkkeitä? Ei vielä. Ei vielä. Okei. Okay. Tän lääkkeitä. Joo. Miksi soitat? Mitä haluat? Missä sä olet töissä? Olen kotona, mä en jaksa käy töissä. Joo. En ole jaksanut tänään mennä töihin. Joo. Onko kuumetta? Ei kuumetta, mutta mulla on pahoinvointi myös. Joo. Pahoinvointi. Okei. Okay. Kyllä. Missä olet töissä, anteeksi? Missä olet töissä, koska soitat työterveysasemalle? Olen töissä. Kimarassa. Kimarassa. Joo. Ahaa. Töissä Kimarassa. Okei. Okay. Hyvä. Oletko opettaja siis? Joo, olen opettaja. Joo. Okei. Okay. Hyvä. No niin. Mitä haluat, kun sä soitat meille nyt työterveysasemalle?
Mitä haluaisit? Haluaisin varata ajan. Joo. Mitä tarvit? Kyllä. Haluaisin varata ajan työterveyslääkärille. Joo, tai sitten ehkä hoitajalle voi olla, vaikka työterveyshoitajalle, miksi ei? Joo, työterveyshoitajalle tai lääkärille, okei. Okay. Mitä tarvit, koska sinä olet töissä tai sinun pitäisi olla töissä tänään? Mitä sä tarvit? Mä tarvitsen sairaustodistus. Kyllä, mä tarvin sairausloma. Sairausloma, joo. Ja sitten myös saikkutodistuksen, kyllä. Joo, sairauslomaa. En tiedä vielä, kuinka pitkä se loma. Joo, siksi lomaa. Ehkä 2 päivää, ehkä 3, en tiedä vielä. Joo, mutta yksi paperi, joo, saikku, todistuksen, joo. Okei. No sopiiko teille vaikka nyt heti kello 12? Pääsettekö tulemaan? Sopii, okei, pääsette tulemaan. Joo, kello 12. On hyvä aika. Pääsen kyllä tulemaan. No niin, tervetuloa. Joo. Tervetuloa. Joo, kiitos. Kiitos. Hei hei. Okei. Okay. Onko tämä vaikea? Onko vaikea soittaa ja työterveysasemalle? Onko vaikea, Erik? Ja kertoa siitä, mitä sä haluat. Mitä sä tarvit? Mitä oireita sulla on? Onko vaikea? Natalia? Ei vaikea. Ei ole. Ei, sopiva. Sopiva, kyllä. Ja sun kieletaitotaso on tosi hyvä. Minusta tuntuu, että joo. Ei beginner 2, ei. Intermediate. Joo, tai ehkä Erik voi olla advanced opiskelija, kyllä. Alice, sorry. Alice, oliko vaikea tämä? En, mutta en. No soita nyt. Mä en kirjoita, soita nyt. Puhu minun kanssa. Soita. Pääsen tulemaan. Minä tulen. No mikä mun ääni nyt? Joo, pääsen tulemaan. Eli kyllä minä tulen. Minulla on aika. Joo, on totta kai aika ja pääsen tulemaan. Joo, okay. Kyllä minä tulen. Soita nyt, Alice. Mä en kirjoita, mutta soita. Okei. Okay. Tornion työterveysasemaksi, niin Fanaseva, hei. Okei. Okay. Ei, olen Lesse Vinello. Joo. Hei. Mulla on kova. No, minulla on kova päänsärkyä. Kuumetta. Mitä? Minulla on kuumetta. Joo, korkea kuumetta. Korkea kuumetta. Montako astetta? Se on 39 astetta. Mm-hmm. Joo. Onko muita oireita? Minulla on päänsärkyä. Okei. Okay. Joo. Päänsärkyä, kuumetta, hyvä. Mm-hmm. Kuinka kauan se on jatkunut? Se on jatkunut hyvä. Toissa päivänä. Ei, sitten se alkoi. Se alkoi toissa päivänä, kyllä. Tai se on jatkunut 2
Kaksi päivää. Päivä, kyllä. Okei. Okay. En, mitä en? Työ, työtä. Töihin. Okay, koska olet töissä. En, en. Mitä en? Ole, en ole mennyt töihin tänään. Joo. En ole mennyt töihin tänään. Kyllä. Joo. Joo. Tosi hyvä, että sinä olet nyt kotona, että pysyt kotona näiden oireiden kanssa. Kyllä. Varataan sinulle aika nyt koronatestin. Joo, elikkä. Kyllä, minä haluaisin varata ajan koronatestin. Joo. Joo, tehdään koronatesti tänään 13:00. Joo, express-testi, pikatesti, 20 minuuttia, se on valmis. Okei, okay. Se sopii minulle. Hyvä. Ja sitten katsotaan, että tarvitko siis sairauslomaa? Kyllä, minä haluaisin sairausloma todistuksen. Kyllä, joo, haluaisin saada sen sairauslomatodistuksen, saikkutodistuksen. No hyvä, joo. Eli ensin koronatesti ja sitten katsotaan. Mm-hmm. Joo, pääset kyllä lääkärille sen jälkeen, koronatestin jälkeen. Kiitoksia. Mm-hmm. Hyvä. Kiitos, Alice. Kiitos. No niin. Ja siinä kaikki. Siinä kaikki. Toivottavasti olet oppinut ehkä pari uutta sanaa. Erik, kiitos. Natalia, kiitoksia. Nisa, Sylviä, joka perjantai 11:00. Tervetuloa. Joo, kiva. Kiitos. Kiitos, Venja. Kiitos, kiitos. Kiitos paljon. Moi moi. Moi moi. Moikka, moi.